Moi vaan kaikki. Mä oon Mikko. Mä oon tässä Original Socos Hotel Arinan vastaanotossa vuoropäällikkönä. Original Socos Hotel Arina on tämmönen eläväinen kaupunkihotelli tässä Oulun kaupungin keskustassa. Meillä on 260 huonetta. Lisäksi meillä on 2 ravintolaa tässä hotellin rakennuksessa. Ja lisää löytyy ravintoloita ja kahviloita tuosta nurkan takaa kauppakeskus Valkean puolelta. Mun mielestä vastaanoton työssä on kivointa se, että pääsee olemaan erilaisten ihmisten kanssa tekemisissä. Työkaverit on kivoja ja meillä on täällä hotellissa hyvä yhteishenki eri osastojen välillä ja pääsee näkemään monenlaisia kivoja ihmisiä. Mä lähdin aikoinaan tuonne ammattikorkeakouluun opiskelemaan hotelli- ja ravintola-alaa ja siitä sitten oikeastaan semmoinen kipinä sytty, että hotellissa voisi olla kiva olla töissä ja reilun vuoden on tehnyt näitä vastaanoton vuoropäällikön tehtäviä. Hyvin monipuolista ja hyvä puoli on sekin, että halutessaan pystyy vaihtamaan vähän osastoakin tässä meillä. Tulee monipuolisuutta tähän tekemiseen. Tämä työ sopii varmasti ihmiselle, joka tykkää olla ihmisten kanssa tekemisissä ja tykkää semmoisessa pienessä hässäkässäkin toimia. Ei herppaanu ote, vaikka paljon tapahtuu ympärillä. Kielitaito on aina plussaa, kun ulkomaalaisia vieraitakin paljon käy täällä. Mutta positiivinen asenne ja halu oppia, niin ne on ilman muuta ne tärkeimmät. Tervetuloa tänne Socos Hotelli Arinan aamupalalle. Mä olen Merja ja mä vastaan tästä hotellin aamupalasta. Mun työ alkaa kello 5 aamulla ja ensimmäisenä mä keitän asiakkaille kahvit ja teet. Ja sen jälkeen mä rupean täyttää tiskiä. Sitten ne ensimmäiset asiakkaat jo saapuvatkin. Ja sitten kun meidän aamupala on ohi, niin me tehdään loppusiivous ja seuraavan päivää varten tehdään pikkusia valmisteluita. Me otetaan mielellään tettiläisiä ja harjoittelijoita. Meillä on todella monipuoliset työkuvat, mitä tää saa tehdä. Meillä voi olla kokiapulaisena, meillä voi olla tiskissä, meillä voi olla vateja täyttämässä tai kahvia keittämässä. Lisäksi meillä on todella paljon asiakaspalvelua, koska meillä on niin paljon ihania asiakkaita, mitä me kohdataan joka aamu. Hei, minä olen Roosa ja mä oon töissä täällä Original Socos Hotel Arinan kerroshoidossa. Meidän kerroshoitajien työtehtäviin kuuluu yleinen siisteydestä huolehtiminen ja sitten noiden huoneiden valmistaminen ja siivoaminen asiakkaita varten. Kerroshoitajan työssä ehdottomasti parasta on se, että näkee heti sen työnsä jäljen, kun petaa ja laittaa huonetta valmiiksi. Totta kai meillä on myös tosi mukavat työkaverit ja sitten tämä on aika aktiivista työtä, että me liikutaan paljon päivän aikana, niin siinä tulee myös sitten sitä hyötyliikuntaa työtä tehdessä. Osuuskauppa Arinalla on hotelleja Oulussa, Rovaniemellä ja Levillä. Hotelliala on hyvin kansainvälistä ja pääsee kielitaitoa käyttämään ja kohtaamaan ihmisiä ympäri maailman. Parasta hotellissa työskentelyssä on asiakaspalvelu ja mahtavat työkaverit ja ihanat asiakkaat. Hotellissa työskentely on monipuolista ja kansainvälistä. Kiitos kaikille tästä virtuaalivierailusta tänne hotelliin ja tervetuloa käymään joskus ihan livenäkin täällä paikan päällä.